näin, tervetuloa. Jos huomaatte, minun äänitaso on nyt taas muuttunut vaihteeksi, mutta myös pelikin on muuttunut. Ja jos te ette ole kattonut otsikkoa, niin tää on Call of Cthulhu, Dark Corners of the Earth. No joo, yritettiin olla vähän jännemmän puoleinen tossa ja... No, mä en... Nyt... Hulluisa alkaa jo tässä vaiheessa iskemään meikäläisen, mutta... Mä nyt... Kun ajattelin, että vetäisin nyt Noituria tässä, mutta sattuu tulemaan vähän isompi päivitys, en tiedä minkälainen päivitys on kyseessä, ja tämä oli minun ainut ostos, minkä mä tekin silloin Steamin kesäalaissa nyt, ja se on ihan sen takia, koska on kuullut tästä pelistä, että tää on paras tämmönen Call of Cthulhu peli, mitä on tehty. Ja itselle tää innostus on noussut siitä, kun mä ostin Arkham Horror-nimisen lautapelin, ja mulla on niinkin paljon rahaa tähän hurahtanut, että multa enää puuttuu vain 2 lisäosaa. Yksi iso, yksi pieni. Ja ne, jotka haluavat tietää, ymmärtävät mistä enää puhun, niin ainoat mitä mulla ei enää ostettuna on Kingsport ja Black Coat of the Woods. Ja periaatteessa haluan tätä myöskin ihan sen takia pelata myöskin, että mä en oo paljon näitä kauhupelejä pelannut, koska no he jos sattunut tulemaan vastaan ja mitä on sitten pelannut, niin ne on ollut tylsiä. Ainut poikkeus on ollut alkuperäinen Alone in the Dark. Tietenkin koska mä olin lapsi silloin ja meikäläinen oli ihan aina kuseet housussa niistä hirvittävistä polygoneista, ei nyt polygonien takia, vaan ihan vaan yleisilmeistä siitä pelistä. Ja sekin on periaatteessa Call of Cthulhu-peli. Tää siis on ihan kunnolla, tai no ei nyt ihan Call of Cthulhu on se Alone in the Dark, vaan se on vähän ottanut Lovecraft-maisia aineksia, mutta tässä ollaan ihan kunnon hölinöissä. Cthulhu, fatang, relai. Saatan tietenkin lausua nämä nimet ihan miten sattuu, kuten ainakin Nyörlohtepin minä aina lausun Nyörlathotep. Jostain kumman syystä vetäisin sen la siihen. Niin. Ja sitten mä vielä yhden asian vähän hetken aikaa puhun tässä, niin pistän tähän jonkun linkityksen sitten, että missä kohtaa aloitan pelaamisen, mutta kaikkia näitä kauhupelejä, mitä on pelannut kautta katsonut, en oo ollut niistä mitenkään, että amnesiakin oli mulle ihan vaan silleen, että no voi vittu, eihän tässä tapahdu mitään järkeä. Jaha, mörkö tuli, meepä piiloon. Ainoa mörkö, mikä siinä sitten oli tämä näkymätön hirviö vedessä. Se tuotti, koska kuten Lovecraft itsekin sanoi, tuntematon pelottaa. No, ei ihan tolla tasolla, mutta kumminkin ihan tämmönen, kun ei tiedä mitä on näkyvillä. Täysin ihan kokonaan tuntemattomuus on se pelottavin asia, ja itse on siitä, että se on totta, koska siinä mulla oli just kun en tiedä minkä näköinen mörkö se on, siinä ei näy mitään. Niin siitä lähtien meikäläinen meni sitten yhteen vesiosastolle siinä, niin siinä sitten olin pelossa, että nyt se on saatana täällä. Mutta joo, hölinät sikseen. Ahaa. Otetaan Private Investigator. Dreams of Future. Perse, olisin halunnut lukea tuon. Ahaa. Arkham Asylum. Now, at my end, I can fully see. My last case opened me a new fear. A real fear. A fear of myself, of what I am, and of what I've always been. All that I was is now lost. Hope, purpose, pleasure, all meaningless. I now walk in the shadows between worlds, and it is there I have finally glimpsed upon what lives in the dark corners of the earth. And we have a title.
Hyvää taustamusiikkia pöpilään. Aha. Nytkö mennään jojoon? Kirjoitti saman tekstin sitten, mikä justiinsa kuultiin. Se. The ignorance of Cthulhu that are, I think, in a strange way to be envied. Indeed. Perse! Pitäis olla lukema. Joo, mä en ollenkaan tiedä tässä vaiheessa, mitä nämä game tipsit on. Että onko ne justiinsa sitten ihan vaan silleen, että joo, klikkaa tossa, pääset eteenpäin. Mutta jos on, pistetään vaan pois sitten. 6.5 years ago. W. Heti tuli mafia nyt tuosta autosta mieleen. Sehän asia mä jotenkin muistan. No, oikeastaan tää kohtaus muistelisin nähneeni filmissä aikoinaan. Sorry, Jack. We had to call. This fellow will only talk to you. Name's Victor Holt. Don't know any. Victor? He's the leader of this weird cult that moved in here a few months back. Got about 20 followers. They've been causing trouble all over town. Stealing, going through folks' trash, hanging around outside people's homes at all hours. No one ever presses charges, though. They're a screwy bunch. They've got the locals scared. So tonight, we were just passing, you know, doing the normal rounds, when we heard gunshots fired from their property. Gunshots? Hang on there. No one said anything about gunshots. Who have we got out here? Yeah, just me, Nichols, and a few new recruits. Well, that's just great. Lead the way, Robert. I better check out this crazy gang of yours. Jännä, että tolleen vaan. Niin on tietenkin 20-lukua eleillään, niin ollaan ehkä vähän rennompia tämmöisten asioiden suhteen. Mutta niin turva kiinni Armstrong. Niin justiinsa mitä oli Tilt TVstä. No, sehän oli silloin vielä Tilt TVtä jossain vaiheessa. Sekin muuttui, mutta muistelisin, että olisi ollut juuri tästä pelistä silleen, että tämän pelin nimeä on hankalaa lausua, joku semmoinen muistaakseni. Se saattaa olla Pelit-lehdessä, en muista. Jommaskummassa. Something must be wrong. I think I saw him with Officer Armstrong. Just take it easy. We're wide open here. It's okay. I've got you covered. I don't like this. Something's not right. Something's not right. Nothing's right about this. Jaha. Jännä, että tää... Aha. Pitää ollakin nää, hitto kun tää matelee ja... Glad you could join the freak show. How's it looking, Henry? I don't like this one bit, Jack. Check the alley on the right. Victor Holt's over there in the shadows. He's waiting for you. Can we trust him? Nope, but we've got you covered. You better take it slowly, though. They're a bit twitchy. Mitä hittoa nyt tapahtuu? Miksi se pääsee... No. Persen. Get inside, okei.
asettamana mennään sisään. Jaha, ove ei saa kiinni perässä. Vitsi, täällä on pimeet. Pitäis jostakin... No, en nyt tiedä kuinka paljon. Lonkeroita. Tässähän pelissä oli tuo konfiguraatio silleen näiden näppäinten suhteen. Mitäs tässä? As I continue to translate the... jotain. I become more and more eager to... earn my earthly masters. These beings truly are gods to us. Their intellect and knowledge surpasses ours in ways impossible to comprehend. I know now how hittako ei pääse tähän. Ois puhunut tänä hetkonen. Kuinka? Okei, tuo meni niin matalalle. I know how insignificant mankind is in the universe, a doomed and simple species thrown up as a side effect of experiment by the other things. It is a blessing that such loved creatures as ourselves have such a short and limited future. Elder things. Toivottavasti niitä ei tulla törmäämään tässä. Elikkä ne jotka siis tietävät varmaan pystyy laittaa kommenteissa, jos teitä nyt hirveänä katsojia tulee niin olemaan, niin en tiedä kumpi tässä on kuvottavampaa, se että jokseenkin tietää. Kumpi on tavallaan karseempaa, se että tietää näitä asioita jonkun verran, vaan se että ei oikein tiedä mitä tavallaan tehdä. Sitä mitä en. It won't budge. Ja on jumittuneita ja lukittuja ovia. Jaha. At last. You seem to recognize me. I don't get it. Näkee. His body is covered in tattoos, and they were carved into his flesh with something sharp. Sillä on joku tommonen The body's still warm, kaalapankki. but it's definitely dead. He seemed to recognize me. I don't get it. Empty ammo boxes and spent shells. Nothing useful. Cool. Poisoning by the looks of it. He's dead. They're all dead. Näyttää oksentanneen vielä kaupan päälle. Niin on hitto. Mitäs mulla nyt tapahtuu? Niinkö? Tää nyt ei tämmöstä hieman. Suicide, or rather mass suicide. These nuts had some serious issues. Todellakin. He's dead. They're all dead. Poison appears to have been on the menu. A diary. This will make interesting reading. Ooh. Nothing of interest. Tää nyt menee pieneksi sitten takaisin menoksi nyt, mutta mäpä jään sen It won't budge. putke, niin sen lapun, että jospa se ottaa sen, että tiedä minkälainen tämmönen vihje
järjestelmä on, kun en oikein tiedä tästä pelistä vielä mitään, mikä on. As I continue to translate the narcotic fragments, Perhana, I turhaan become lukkiin more and ton more itse. eager to contact my Yithian masters. These beings truly are gods to us. Their intellect and knowledge surpasses ours in ways impossible to comprehend. I know now just how insignificant mankind is in the universe, a doomed and simple species thrown up as a side effect of an experiment by the elder things. It is a blessing that such flawed creatures as ourselves have such a short and limited future. En tiedä, ehkä mä enemmän tykkäsin siitä, että rupesin itse lukemaan niin. Onko täällä mitään? Niin on varmaan just tää, kun shiftiä painan, niin tää sitten on tämmönen hiippailu. Hiippailuun tarkoitettu sitten. Koneen inventaari. I guess I'm becoming a victim of my own successes after closing the last 5 cases so fast. The papers have been calling me the local hero, but I just had a run of lucky hunches, that's all. I'm just another cop doing his job. So there's a disturbance at the local residence. It's probably just a bunch of kids hopped on moonshine. I'll call in a detective. Maybe the uniform boys are sore at being out in this weather, and they want to share the joy with their local hero. Wouldn't be the first good-natured prank I've had to take since those newspaper reports. I don't know though, something doesn't feel right. It's more than just a regular bad feeling. It's hard to explain, but it's strong. I'm probably just tired. Those dreams don't help. I can't remember when I last got a good night's sleep. Must be a month at least. Right about time when I started to run my lucky hunches. The dreams have been getting worse lately. I'm almost afraid to close my eyes. Paul won't help it first, but not anymore. The lack of sleep must be affecting my nerves. Well, jitters or not, I better get going. We have been watching him for 2 months. I can feel my anticipation growing as the day of contact draw near. Victor has not yet debuted his final plan for bringing Mr. Walters to us. All I know is that we must succeed. The sermon today was inspiring. Victor enlightened us with a story of a great race transcending the bounds of the time to visit his dreams. Of the conscious things on this earth and in the ocean depths. We are but servants to the greater design. I can only hope that my fate during these last days will win me favor when our master steps through the gate. The experiments below have claimed one more of our order. Another volunteer is needed, but many are willing. We are truly blessed through our faithful service. Now that his coming grows so close. The preparations are complete, and Victor's plan is in motion. He will arrive soon. Surely by now he must suspect his true nature, or at least question the nature of his gift. He has come. Finally, it begins. Okei, tässä on tää sama. Pahoittelut enää yllättäen rupesin vaan näitä lukemaan, mutta ajattelin, että se olisi tälleen hyvä. Ahaa. Not yet available. Not gonna argue class. I'll block pain, but should be used with extreme caution. Okidoki. Hetkonen. Täällä ei enää olla yhtään mitään. Aha. Huonoja tähtäämään ovat kyllä nuo jeppepollarit. Don't shoot.
I'm unarmed. Ah, we've been expecting you, Mr. Walt. Vitun pässit. Olisin halunnut tietää asioita vähän. Damn, he recognized me. And it sounded like he was going to get on the level with what's going on in this joint. Damn, he recognized me. And it sounded like he's dead. Looks like a bad case of lead poisoning. A key. This should help downstairs. Hei jätkät. Hei jätkät, ei tarvi enää ampua saatana. Ampukaa sitten. Liikaa tottunut siihen, että pääsisin suoraan sprinttaamaan. It's locked. It looks like an eye, but the rest of the painting has no real shape. It's unlocked. Nähtävästi ne ovat vähän kuvailleet minua. Muutenkin jahdanneet. The fire is still burning. Another key. This should fit the door across the hall. No, enkä pysty mitään. It must have been lit recently, but it started to die down. Jännää, etten pysty mitään kauhistelemaan. Vähän. Saakeli. No, tallennetaanpa tässä vaiheessa, kun kerran It's unlocked. For nutcases, they seem quite literate. Joo. Jossakin on It lähetään appears to be kärsi. a private study area. Tästä löytyy. Ahaa. The drawer holds an ancient manuscript. The symbols on the front seem to be written in classical Greek. Vilkaista. No. Onko? This manuscript of medieval, but claims to be a translation from classical Greek of far older work from before the time of the first humans. Pages are stained, faded, and even burned in some places, making reading difficult. The legible section tells the history of unthinkably distant They speak of races so strange as to be beyond human comprehension, and wars fought across vast gulfs of time and space. There are concepts so utterly alien that they sound like absolute madness: time travel, flying collapse, mental projection, the great race of youth. It makes you dizzy just reading it. Vitun lentävät polypit. Yksi There are definitely some strange sounds coming from this side of the room. pahimpia mörköjä Arkham Horrorissa. Ahaa. Shit, that did not sound good. Ei todellakaan. Wow. Well, that's just swell. No, ainakin huudot loppuivat. He's dead. The beam must have fallen and crushed his skull. Worst dead ever. Oh. Okay. Medical charts on the human anatomy. Yhtään tiedä näettekö te, mutta täällä vähän on. Köjää vähän ruumiita ja... From the markings, he must have been one of their own. I wonder if he volunteered. Dead bodies, and plenty of them. Something dreadful has been going on down here. Teko täällä on pimeetä? Onko? Lamppu on tossa. Joo. Ahaa, se jatkuu tonne. Pahoittunut toki tästä pimeydestä, mikä tässä pelissä on, mutta no, mä tottelin siinä, kun sanottiin, että pelien pitää olla pimeitä, ja siinä on justiin se oli tämä.
Mua tietenkin kiinnostaa enemmän tuo kuin tuo ruumis tossa. Onko... His kidneys have stopped moving. Huh? His lungs have stopped ventilating. Siis mitä His heart has stopped. There's no power. At least he's out of his misery. Wow. The crystal's still warm. Jahas. Eikö tässä joku... I've never seen equipment like this before. His intestines have stopped moving. Hitto pitää nyt himpun verran korottaa. Aha, ton. This tunnel feels like it's gonna collapse at any moment. No. Kyllä tuo aiempi kääntävä näytti vähän enemmän huonokuntoisemmalta. It's too hot to pick up. Kristalleja kaikkialla. It looks like something's been removed from it. No hetken, oliko tässä tämmönen? No niin. Mitään ei näy. It's too hot to touch. I think it's being used as a power source for the machine. Jaha, nyt kun se on liian... It's too hot to touch. I think it's being used as a power source for the machine. Niin. Luotakahan nyt portaali jonnekin kivaan paikkaan ja sieltä on tulossa joku ystävällinen oli jo kai.